En muuta voi. Herran edessä saadaan mennä sinne ristin juurelle ja hän ottaa avosylin vastaan jokaisen, joka sinne haluaa tulla ja puhdistuslähteelle. Vai pitääkö laittaa kaiutin siitä mikrofonia? Ota mutelle tää. Se on mutella nyt. Tää lähti nyt valitettavasti irti koko juttu. Teknisiä ongelmia. Onneksi se meni kielipoikki. Niin. No, tossa täytyy käydä kyllä melkein liikkeessä. Siitä lähti koko mikrofoni irti tuolta. No, onneksi toinen. Hän syliin sulkee
hän sulkee sylin, näin päin. Ja sama Allan Mäntyniemen 14. Tuleeko muuten Artolla tuohon? Voi tulla. Joo. Jokaiselle. Mä luen tässä aluksi Johanneksen evankeliumista luvun 10 ja siitä jakeita. Totisesti, totisesti, minä sanon teille, se joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, on varas ja rosvo. Mutta joka menee ovesta sisälle, on lampaiden paimen. Hänelle portinvartija avaa oven ja lampaat kuulevat hänen äänensä. Hän kutsuu omiaan lampaitaan nimeltä ja vie ne ulos. Laskeututtuaan ulos kaikki omat lampaansa, hän kulkee niiden edellä. Lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska ne eivät tunne vieraiden ääntä. Jeesus kertoi heille tämän vertauksen, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Siksi Jeesus sanoi vielä, totisesti, totisesti, minä sanon teille, minä olen lampaiden ovi. Tämä Raamatun kohta tuli mulle viime vuoden tammikuussa sillä tavalla eteen, 3. päivä tammikuuta eteen, että mä sain siitä runon sillä tavalla, että mä en ole ennen uskoontuloa
ollut mikään runoilija ihminen, enkä sitä tänä päivänäkään varmasti ilman Jeesusta olisi. Mutta sinä päivänä mä olin vaan niin kuin suihkussa illalla niin kuin normaalistikin. Ja mä yleensä kyllä tykkään viettää siellä aikaa ja että sille mulla ei ole niin kuin kiire sieltä oikeastaan mihinkään. Mutta sinä iltana tuli semmoinen tunne, että mun on niin kuin pakko nyt lähteä lukemaan Raamattua kesken normaalin suihkuun. Ja tuli ihan semmoinen, ja mä ajattelin, että no ei mitään, mä pesen tässä itse, mutta sitten mulle tuli ihan niin kuin, että kämmenet rupesi syymään, että mun on pakko päästä lukemaan niin kuin Raamattua, että nyt on jotain tapahtuu, että Jumalalla on varmasti mulle niin kuin jotain asiaa, näin mä sen koin, ja pesin itteni kiiruusti ja menin just, avasin Raamatun, ja tää oli semmoinen paikka, mihin mä olin sitten viime kerralla jäänyt, ja sitten kun mä rupesin lukemaan tuota kohtaa, niin samaan aikaan mulle niin tuli vaan sanoja päähän ja mä ajattelin, että mun on pakko kirjoittaa ne ylös. Ja tämmönen runo tästä sitten tuli, minkä mä sain sinä iltana ja mä haluan lukea sen nyt teille. Sinun kauttasi sain käydä kulkemaan kohti laidunta ihanaa. Sen laitumen löysin, joka aidattu oli kultaköynnöksin. Ei kultatua ollut maailmasta, vaan taivaasta ihanasta. Laitumen paimen oli hyvä, jonka rakkaus ihmistä kohtaan oli syvä. Tuo rakkaus voitti kerran kuoleman ristillä Golgatan, jotta rauha meillä olisi kanssa Jumalan. Siunausta kaikille. Ristiltä kerran pyhä huuto kuului, oi Isä, anna heille anteeksi. Jumalan poika tuskissansa näätyi, ruumiissaan kantai synnit sairauden. Oi mitä maksoi uhri kuoleman,
Kyynästä enkeli, sotajoukot soittakaa. Ylistäkää häntä koko maa, ylistäkää Jumalaa. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Avaruuden kaikki maailmaa, ilohuuto yhtykää. Ikuisuuden portti ottamaan, ylistäkää nimeään. Ylistäkää tähdet taivasteen, ylistäkää ihmeitään. Liian sulla pienen ihmisen, tekojaan on ymmärtää. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Sateenkaisuutta Jumalaa, ylistelee ylhäällään. Soitollamme saneet visalaan, käykää häntä kiittämään. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Sinä taivana ihmisen, etkö yksin kiittäisi. Jumalasi on niin ihmeinen, armo pysyy jälki. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Hyvä on Herra, suuri on Herra, Jumalamme suuri on. Suuri on, suuri on. Ja eteenpäin.
Kiitos laulu sata kieli, yhty laulu riemu mieli. Jeesukselle kaikki laulaa, Jeesukselle kaikki laulaa. Laulaen kättä lyökää, voiton asti meidät tehdään. Katse ristiin ja epäin. Tervehdys vaan kaikille Ulvilasta. Kiva nähdä teitä täällä ja täällä on niin hyvä semmoinen tunnelma ja henki kun tänne tulee, niin tänne tuntuu kun tulisi niin kuin kotiinsa. Että se Jumalan henki niin vaikuttaa täällä ja jotenkin toi miesten laulu tuossa, niin se rohkaisee, että uskaltaa tulla tähän mikin taaksekin, vaikka tuntuu, että on niin uupunut ja väsynyt, että on ollut raskaita aikoja tässä itsellä. Mutta tuli tuonne Raamatun kohta mieleen tässä, mikä mä haluaisin jakaa tässä, että ylistä Herraa minun sieluni, äläkä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Kuinka tärkeää onkaan siellä vaikeissa laaksoissa, sit kun eletään ja pimeitä aikoja, niin sielläkin muistettaisiin kiittää Herraa, että ainakin itseltä tuntuu, että se ehkä unohtunut, mutta jotenkin Jumala sitä tänään muistutti, että kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Kuinka monesti hän on mut nostanut niin kuin niistä pimeistä laaksoista ja niistä hetkistä, kun on uupunut ja väsynyt ja ollut ahdistunut, niin tuntuu, että vaikka ei ole saanut apua saarnamiehiltäkään eikä ehkä seurakuntalaisiltakaan, mutta Jumalan sanassa on vielä tänä päivänä se voima, joka nostaa sieltä kaikesta sitä pimeyden ja siitä keskeltä. Ja sitäkin on niin monesti saanut kokea, että siitä saa olla ja kiittää tässä siitä Jeesusta, että on auttanut. Ja mä luen vielä yhden Raamatun kohdan tässä, että minä annan sinulle aarteet pimeän peitosta, kalleudet kätköistänsä, tietääksesi, että minä olen Herra, olen se, joka sinut nimeltä kutsui, minä Israelin Jumala. Et se on todellakin näin, että Jeesus meitä tästä kantaa ja kerran vie perille, että ei auta se toisen kaverin usko eikä auta ehkä äidin uskokaan, että siinä kohtaa, että muuta kuin rukoilee ehkä, että poika pääsisi kerran perille, mutta Jeesus vie meitä kerran perille, että pidetään siitä kiinni. Muuten mulle jää liikaa puhuttavaa ja te kyllästytte ja jää kahvit juomatta, mutta mä otan teiltä tuo pomarkkulainen, täällä yksi sisar on tuttu. Voisit vähän kertoa kuka olet ja mistä olet syntysi ja miten olet tullut taivastielle? Onko hän tässä vai tuolla? Ihan siinä voit. Mä olen Marjatta Kanervisto Rauhaa. Mä olen Pomartta Kankaanpäästä ihan kotoisin. Ja uskoon olen tullut jo 15-vuotiaana. Ja ihan pussimetsässä. Ei meillä ollut edes raamattua. Ja vähän melkein naureskeltiin, jos joku oli vähän niin kuin sinne päin, vähän uskonnollinen tai niin edespäin. Ja sitten kun tulin uskoon, niin mä muistan, että mun kavereita tuli useampi siellä samalla aukeella tuli uskoon. Ja oikeastaan mun kaikki siinä jättäytyi Jeesukselle. Me ruvettiin kokoontua siinä sitten Santaskylän koululla. Ilona tuli uskoon myös. Ja se oli semmoinen kontaktipaikka. Ja monet täyttyi pyhällä hengellä. Me ei tiedetty mistään seurakunnista mitään. Me tultiin niin kuin sillä vaan, että me tultiin uskoon. Ja sitten vuosia myöhemmin niin mun veljeni oli hyvin tämmöinen vastustava pikemminkin. Arikin tässä tuntee veljen Jorma. Hän repi kaikki Jeesus-julisteet ja kaikki pois, mitä meillä oli, mutta Jumala mursi hänenkin elämänsä. Ja eräällä matkalla, kun hän oli tuolla maanalaisissa seurakunnissa kävi, mun mieheni oli siellä myös mukana, ja siellä oli tämmöinen uskovaisten reissu. Niin siellä hän kohtasi Jeesuksen ja sanoi, että se oli se näissä maanalaisissa seurakunnissa Jumalan murtava rakkaus. Se murti hänet. Hän salakuljetti ja jotkut hihatuskovaiset hyvän hyvyyteen auttoi tässä, että toivat tupakkaa ja kaikkia, että hän sai niitä kartonkia paljon tuotua sieltä. Mutta kun hän pääsi kotiin, hän oli sahalla töissä,
hän veteli. Hän oli niin poltettu se omatunto, että hän veteli sahalla niitä kartonkeja poikki ja jakoi naapureille. Ja Pyhä Henki teki näin työtä. Ja nyt hän on uskossa ja on pysynyt uskossa ja on tuolla Honkajoen helluntai-seurakunnassa vanhemmistoveljenä ja niin edespäin. Ja tietysti kaikki ne, jotka siinä tuli uskoon, niin kaikki ei pysyneet uskossa tai sitten, että minä en edes tiedä kaikista tänä päivänä. Mutta tänään voin antaa kunnian Herralle ja meillä on suuri Jeesus. Aamen. Aamen. Ja miehet varmaan muistaa, ketkä oli paikalla, oliko se viime vai toissa kerralla, Jorma täällä todisti uskoontulostansa ja oli vaikuttava kertomus. Että tämä vahvisti Jorman puheet, että eihän meitä juksannut, että kyllä ihan totta puhui. No niin, päästetään miehet nyt tänne lauleskelen pari laulua, olkaa hyvä. Niin vieraana kuulin maailmassa, pois kaipailin luo Jeesukseen. Koska nähdä saa ikirauhan maa, missä sarkuu ne soi enkelteen. Koska nähdä saa ikirauhan maa, missä harpuu ne soi enkelteen. Ei yhtään toi maailma tää minun kaipaama sydäntäni. Sinun luonasi, rakas mestari, yksin tyntyy mun ikäväni. Sinun luonasi, rakas mestari, yksin tyntyy mun ikäväni. Oi henkesi, anna voimakseni, kun en kulje mä kaukkorien. Yöt synkenee, taivas pimenee, yksin yössä käy maamisteen. Yöt synkenee, taivas pimenee,
tosi. Kun synnin yössä vaelsi, oli pimeää. Ja etsin jotain kaipasin, en löytänytkään. Silloin miettimään mä jäin, onko turhaa olla täällä, kun en tyydytystä mistään enää saa. Kun kutsun kuulin Herran Jeesuksen, niin aukes portti taivaan kotiin. Mä tiesin mitä kaipasin, vain rakkautta Jeesukseen. Sain häneltä anteeksi syntivelkani. Usein koska painoin sydäntäin, olin levoton. En rauhaa saanut teilläni, en lohtua lainaa. Ajatukset ainoat oli vain, onko mitään muuta mulla kuin kipuainainen sydämessäni. Kun kutsun kuulin Herran Jeesuksen, niin aukes portit taivaan kotiin. Mä tiesin mitä kaipasin, vain rakkautta Jeesukseen. Sain häneltä anteeksi syntivelkani. Kiitos veljet laulusta. Tässä oli kitaras, oli Arto Salmi ja Henry Hannula ja sitten vielä mukana eli Markku Tuominen ja Dimitri Lindrow. Meidän omia poikia. Kiitos Jumalalle näistä lauluista. Nostaanko hiukaksi hetkeksi vielä, niin jaksatte sitten vielä kuulla ehkä jonkun sanasen, mitä tästä tuon esille. Kiitos Jeesus näistä lauluista ja todistuksista, joita on saatu kuulla sinun kunniaksesi. Kiitos elävä Jeesus, että olet täällä keskellämme ja käyskentelet seurakuntasi keskellä vielä tänäkin päivänä. Ja kiitos, sinulla on hyvät ajatukset meitä jokaista kohtaan. Ja kiitos elävä Jeesus, jos täällä yksikin on sellainen, joka ei vielä ole ikään kuin valmis sinua kohtaamaan, kun sinä saavut kuninkaana, niin kiitos elävä Jeesus, että tänä iltana hän saisi laittaa asiat kohdalleen ja kuntoon taivaallisen Isän kanssa. Kiitos, että siunaat tämän pienen hetken vielä Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa hyvä, istukaa. Tilaisuuden jälkeen on sitten kahvia tarjolla. Tiina siellä laittanut, siellä sisaret leiponut kaiken näköistä, mitä siellä sitten onkaan. Menkää ja maistakaa, niin tiedätte sitten. Luen täältä Luukkaan evankeliumista 23. luku, jakeet 39 jakeesta 43. Toinen ristillä riippuvista pahantekijöistä herjasi häntä sanoen, etkö sinä Kristus, auta itseäsi ja meitä. Mutta toinen vastasi ja nuhteli häntä sanoen, etkö sinä pelkää edes Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta.
Me tosin kärsimme oikeudenmukaisesti, sillä me saamme, mitä tekomme ansaitsevat, mutta tämä ei ole tehnyt mitään pahaa. Sitten hän sanoi Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. Nämä sanat tapahtui ja kuultiin noin 2000 vuotta sitten, hiukan ylikin. Siinä on sellaiset sanat, jotka tänäkin päivänä on hyvin pysäyttävät. Tätä on usein viitattu katuvana ja katumattomana ryövärinä. Evankeliumit eivät mainitse heidän nimeään, ketä tässä kaksi miestä on. Apokryfinen Nikodemuksen evankeliumi, joka on 300-luvulla tehty, niin antaa heille nimet Dysmas ja Kestas. Tämä tradition mukaan Dysmas oli se, joka siellä kääntyi Jeesuksen puoleen. Nimet ei ole kuitenkaan tärkein asia, vaan se, mitä he ihmisinä sitten tässä tekivät ja päättivät. Mistä syystä nämä miehet sitten olivat siellä tuomittu ristin kuolemaan? Kreikan kielellä kirjoitetussa evankeliumeissa niin heihin viitataan sanalla lestes, eli maantierosvo. He olivat todennäköisesti niitä samanlaisia, jota oli tämä Parappaskin siellä, kuului sellaiseen liikkeeseen. Ja Parappashan oli se, joka vapautettiin sitten, kun Jeesus tuomittiin. Oli mitä tahansa, he olivat pahan tekijöitä, tämmöisiä rikollisia, jotka olivat saaneet kaikkein kovimman tuomion siinä. Laitettiin ristille siellä. Toinen pahantekijöistä sanotaan näin. Siellä kun me luemme Matteusta ja Markusta, niin huomaamme, että siellä sanotaan molempien pahantekijöiden pilkanneen Jeesusta yhdessä väkijoukon kanssa. Tässä ei tarvitse olla mitään ristiriitaa näissä asioissa, vaan tuntien kuluessa, kun Jeesus oli ristillä aamu 9 iltapäivä 3 asti, niin tämä toinen pahantekijöistä, hänen oma tuntonsa, alkoi pehmenemään siinä kaiken keskellä ja kääntyi Jeesuksen puoleen pyytäen anteeksi antamusta. Toisen jatkaen pilkkaamista tämä nuhteli häntä, etkö sinä pelkää edes Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta. Ja tämä, joka näin sanoi, kieltäytyi enää pilkkaamasta Jeesusta. Hän sanoi vielä, me tosin kärsimme oikeudenmukaisesti, sillä me saamme mitä tekomme ansaitsevat, mutta tämä ei ole tehnyt mitään pahaa. Katuvan pahantekijänä rukous, mitä hän siellä pyytää Jumalalta ja Jeesukselta. Hän uskoi, että sielu on kuolematon. Siksi hän näin kääntyi siinä Jeesuksen puoleen ja tiesi ja ymmärsi, Jeesuksella on kuoleman ja tuonelan avaimet. Hänellä on oikeus ihmissieluihin hallita niitä ja siksi hän myöskin kääntyi siellä. Pian hän astuisi tuohon valtakuntaan rajan toiselle puolelle. Hän lähestyisi pian sitä rajaa ja hän siinä ajatteli varmaan mielessänsä, että tämä Jeesus on se, joka voi hänet auttaa, ja hän huusi, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Hänen pyyntönsä, Jeesus, muista minua, ei ollut kovin pitkä sanainen, ei ollut mitään korulauseita. Oli vetoomus kuitenkin Jumalan armoon ja siihen, että hänen toivonsa kääntyi Jeesuksen puoleen. Jeesus, muista minua. Ja me muistamme, miten Jumala ja Jeesus antoi tämän armonsa. Jeesus vahvisti miehen pelastuksen, sanoin hänelle, totisesti sanon sinulle, tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. Kun pysähtyy näitä ajattelee näitä jakeita, mitä tässä on, 2 miestä Jeesuksen kanssa ristillä. Toinen hänen vasemmalla puolella, toinen oikealla puolella. Molemmat ovat rikollisia, molemmat ovat pahaa tehneet, molemmat pilkkasivat, mutta toinen muuttaa mielensä. Toinen uskoo Jeesukseen vapahtajaan. Ei ollut ansioita, ei ollut tekoja kummallakaan, vain pahoja tekoja, mutta molemmilla miehillä oli samat mahdollisuudet.
Jeesus oli kumpaakin yhtä lähellä. Vain kääntymys Jeesuksen puoleen ja hetken päästä odottaisi paratiisi kumpaakin miestä. Kivut ja tuskat ja häpeä ja menneisyys olisi poissa. Molemmilla rikollisilla samat mahdollisuudet. Toinen valitsee Jeesuksen, toinen jatkaa pilkkaamistaan. Voisiko olla lähempänä Jeesusta ja kuitenkin jäädä taivaan ulkopuolelle? Näin tämä mies oli, vain muutama metri Jeesuksesta, lähellä Jeesusta, vain sana Jeesuksen puoleen, kun se olisi tullut sydämestä, olisi auenneet taivaan helmiportit. Vain usko Jeesukseen ja hänkin olisi saanut kuulla, totisesti tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. Mutta näitä sanoja hän ei kuullut, vaan hän jatkoi pilkkaamistaan. Ei auttanut toisen pahantekijän nuhtelu, ei varoituskaan. Jeesus on tänäänkin meitä lähellä, niin sinua kuin minuakin. Vain rukouksen päässä. Jeesus, muista minua, on sama asia kuin Jeesus, armahda minua. Koskaan tässä ajassa ei ole liian myöhäistä kääntyä Jeesuksen puoleen, mutta tämän ajan jälkeen on myöhäistä. Uskallan ajatella, että tämä mies kyllä katuu siellä, kun se hetki tuli muutamien hetkien päästä, kun antoi henkensä, että kyllä hän oli tyhmä, kun ei hän kääntynytkään Jeesuksen puoleen. Aukeni se totuus. Voi kumpa olisimme jokainen valmis, yhtä lailla kuin tämä mies, ryöväri, joka huusi, Jeesus, muista minua. Erääseen tapaukseen haluan pysähtyä. Siitä on useampi vuosi. Mulle tuli soitto ja yllätyin siitä soitosta, kun hän kertoi nimensä. Oli eräs Jumalan palvelija, vuosikymmeniä tehnyt Jumalan valtakunnan työtä. Ja se yllätti, mitä hän sanoi, kun hän sanoi, että voitaisiko me rukoilla, voisitko julistaa syntejä anteeksi, että hän saisi varmuuden, että hän olisi pelastettujen joukossa. Sitten hän alkoi kertomaan, että hän oli vakavasti sairastunut ja lääkäri antanut vain lyhyen elinajan. Siinä me keskustelimme ja rukoilimme ja sain julistaa synnin päästyä tälle Jumalan palvelijalle. Ja hänellä oli asioita, oli tullut elämään, oli tullut ihmissuhdeongelmiakin, niin kuin meillä joillakin niitä väliin tulee, vaikka uskova ihminen olikin. Ja hän sanoi, että ei vain olisi mitään sellaista asiaa, että se estäisi hänen pääsyn taivaan valtakuntaan. Hän kertoi siinä ihmisasioita, mitä oli tullut seurakunnissakin vaikeita. Rukoilimme ja julisti Jeesuksen nimessä ja veressä synnit anteeksi, mutta jätin hänen tehtäväkseen hoitaa ihmisasiat, ihmissuhdeasiat. Niitä minä en pystynyt hänen puolestaan tekemään. Emme voi kantaa toistemme tekemiä. Emme voi ottaa vastuuta valinnoista. Voimme vain kantaa huolta toisistamme ja tuleekin kantaa huolta toisistamme, mutta vastuu jää jokaiselle ihmiselle itselle. Hänelle jää vastuu se, että hänen on asiat kunnossa Jeesuksen kanssa. Me voimme julistaa syntejä anteeksi ja Jumala antaa niitä anteeksi, mutta on sellaisiakin asioita, joita pitää sitten myöskin sopia. Joskus on ihmisten kanssa, joskus on joutuu sopimaan vähän muuallekin niitä asioita, mitä tehnyt. Mutta voi kuinka ihana asia se, kun on asiat sovittu. Ettei olisi mitään sellaista, kuten Paavali sanoo, Jumala ja ihmisten keskellä hänellä on puhdas omatunto. Voi autuasi onnellinen se ihminen ja sinäkin, jos tänään voit sydämessäsi sanoa, että on asiat Jumala ja ihmisten kanssa kunnossa. Silloin on ihana mennä eteenpäin. Toivottavasti täällä ei olisi ketään sellaista ystävää, joka tämän illan jälkeen lähtisi, vaikka hän huomaa, että Jeesus on häntä tänäkin iltana lähellä.
Taivas kutsukin on siinä, mutta lähdet kuitenkin ilman kääntymättä, että Jeesus muista minua, Jeesus armahda minua. Tänäänkin Jeesus odottaa vain pientä sanaa sinulta. Se, että se lähtee sydämestä, anna Isä anteeksi. Ja tiedätkö, taivas kuulee. Taivas haluaa antaa sinullekin tänään kaiken anteeksi. Ja voi kuinka vapauttavaa se on, kun saa kaiken anteeksi. Kun kaikki heitetään meren syvyyteen. Tätä haluan sinulle, ystäväni, tänä päivänä tässä tuoda esille. Että voisit lähteä tänään vapaalla mielellä, omatunto puhtaana, sydän vihmottuna Jeesuksen verellä ja tietoisena siitä, että Jeesus on sinun sydämesi valtaistuimella ja että olet saanut taivaalliselta Isältä kaikki synnit anteeksi. Kuinka ihanaa se olisikaan. Nyt nousemme tässä vielä rukoukseen ja toivon, että sellainen ihminen, ystävä, joka kaipaa tänään Jumalan kosketusta, tulee tänne eteen tänä iltana. Me saamme veljenä rukoilla sinun puolestasi. Ja kuinka tärkeä asia se on, että me julistamme myöskin synnit anteeksi. Vapauteen asti, ystävä kallis. Jos sinulla on siellä painolasta ja taakkoja, ajattele tällä Jumalan palvelijallakin vuosikymmeniä ollut. Siellä kun lähestyi maaliviiva, tuli kuitenkin sydämelle se tunne, onko minulla kaikki asiat niin taivaallisen Isän kanssa ja ihmisten kanssa kunnossa, että varmasti ne helmiportit aukenee minulle. Me emme voi tietää, vaikka näyttäisi, että eihän minulla nyt vielä lähtöpäivä ole. Me emme koskaan voi tietää huomista päivää. Pitää olla tänään valmis. Huomista ei ole kellekään meille luvattu, mutta tänään auttaa Jeesus. Tänään antaa syntejä anteeksi Jeesus ja tänään täyttää Pyhällä Hengellä Jeesus. Kiitos taivaan Isä, että olet ollut täällä meidän keskellämme. Kiitos, että olet puhutellut laulujen ja todistustenkin kautta meitä jokaista. Ja kiitos, sä näet yhdenkin sydämme, jos täällä on sellainen, joka vielä sydämessä on ehkä sellainen epävarmuus, taikka ei ole täysi varmuus, että olen taivallisen Isän oma, että olen Jeesuksen pelastus- ja renkaassa sisällä. Kiitos, että hän tänä iltana saisi sanoa Jeesukselle, muista minua, armahda minua, anna minullekin se varmuus taivasosuudesta, että saisin hengen silmin kuulla, että totisesti tänä päivänä taikka sinä päivänä, kun astun tästä ajasta ikuisuuteen, astun paratiisiin Jumalan taivaaseen. Kiitos elävä Jeesus, että sinä näet jonkun ystävän, joka on siellä vielä kiinni, ikään kuin toinen jalka, on niin kuin kahleessa, vaan se on siteissä, mutta Jeesus haluaa vapauttaa sinut näistä synnin siteistä ja kahleista, jotka on sinua kahlinnut. Ystävä kallis, anna Jeesuksen vapauttaa. Tee sydämessäsi täyttä totta ja saat kokea, että vapaus ja ilo tulee sydämeen, kun synnit vapautetaan sinun elämäsi kohdalta. Onko ystävä, joka haluaa, että häntä tänä iltana muistetaan, niin voit kohottaa kätesi Jeesuksen puoleen. Siellä on ystäviä, Jumala näkee ja tietää ystävä sinun. Ja mä toivon, että joka nostit kätesi tulisit tänne esille, niin me yhdessä vanhemmistoveljen kanssa rukoilemme ja haluamme siunata myöskin sinua. Ja jos on syntiä sellaista, niin Jeesuksen nimessä haluamme julistaa sinulle vapautta, ystävä. Astu tänne esille vaan rohkeasti ja täällä otetaan yhteislauluja nyt vielä tähän loppuun. Ja ystävä, älä jää sitten paikalle, jos sinulla on tarvetta. Ei tarvitse tulla, jos asiat on kunnossa, mutta jos ei ole, niin toivon sitä sydämestäni, että et lähde kotiin sillä mielellä, että siellä on jotain sydämen kätkössä, mikä olisi tarvinnut tulla Jeesuksen eteen. Niin ole hyvä ja tule tänne näiden laulujen aikana eteen, niin tähän seisomaan vaikka alttarin eteen. Me ja vanhemmiston veljinä rukoilemme sinun puolesta.